syönyt sun heiniä? No oot sä sun näköjään syönyt. No miltäs Marita tuntuu nää ekat matkaratsastuskilpailut? Tosi mukava. Hyvä. Tää on ihan niinku hauskaa, että tää on pidempi maastolenki. Jep. Se tuli maali! Hyvä, jee! Mahtavaa! Nyt ollaan lähdössä pois. Vähän pidempi kesti lastaus, mutta sinne se saatiin sitten heti kun tää tyhjeni tää parkkialue, niin sitten muuli meni. Muuli voitti kisoista myös porkkanoita, mutta koska hän on porkkanasta kieltäytyjä, Muuli tarjoaa kaikille porkkanat. Kaikille muille. Torsti, tule katso. Tule, katso porkka. Ole hyvä, tee Muuli. Katsotaan, syökö Muuli yhden voittoporkkanansa. Hän ei syö, hän on porkkanasta kieltäytyjä. Elsa! Sinne meni.